Kyllä pinneytyy. Eihän. Valtavilla koodilla Aho, Jari painii keskellään. Valkealla. Ollaan lähellä. Joo. Saattaa näin käydä. Jari hyvin menee. Jari menee tosi hyvin. Sitä viime vuonna kun kalaa, mä näkin, että sitä yrittää sanoa. Ai! Joo, hyvä. Joo. Hyvältä näyttää. Hyvin menee, mutta mäntyy. Joo. Ei haittaa tuolla. Saatikko. Ei lähde tuollakaan kyllä kourassa. Karkaa, ei. Mihin se meni? Ei se tullut tuonne videolla. Ei vaan lähti. Lähti perään. Jari. No niin, Jari Sarajärvellä on täällä jo puut maassa. Jari Aholla katkasi pari pölliä Pierimällä tuossa maassa aika pahasti. Hän varmaan menettää siinä monta sekuntia korjatessaan tuota nippua paikalleen. Mutta Jari Aholla, parikin Jaria, menee jo puutavara sitten kyytiin. Jari Sarajärvi. Anna mennä vaan, kyllä pystyy. Se korjaa Kuusamoon lievästi Ei haittaa. Valkeala Taimaa täällä edellä. Mutta molemmilla kyllä tahmoaa nyt sitten ihan oikeesti. Joo. No siinä pallaa vähän. Siinä oli ykköskoora. Hyvä. Hyvin. Ei yhtään. Vähän maa just. Joo, kyllä. No niin, nyt kumpikin Jari pääsee vähän paremmin vauhtiin tuossa. Hyvin menee. Kultaa tulee kun Kitkajärvellä voi ruveta jo venepaikkaa kattelemaan. Tuleeko se äänikin mukaan? Tuleeko? Boosteri tulee. Varma boosteri. Minkä malli otat? Excellä Joo, vai Magnumi? Magnumi otetaan tällä kertaa ja isolla koneella. Kyllä se on. Näyttäis vähän siltä. Menettekö Suunikierrelle? Niin. En näe sinne. 5.48. Tommi Matikainen johtaa. Kari Heinonen kakkosena 5.59. Kai Sireen kolmantena 6.23. Reijo Iskanen neljäntenä 6.29. Jori Laine viidentenä 7.21. Ja Seppo Lavikka tässä vaiheessa kuudentena. Ollaan puolimatkanessa kilpailussa ohitettu. Hän on kuudentena. Ei, ja hyvä päätös. 36 ja kuten kerrottu aiemminkin, niin hän on jo omannut itselleen tältä vuodelta. Se vielä kerkki ohjaa. Kyllä se siinä meni. Mihin se meni? Joo, ei ihan ok.
Jari Sarajärvi tekee tällä hetkellä varsin siistiä päätöspuolta kuormalla. Joo, ei tullut. Älä jännitä, kyllä se kuule. Voitto tulee kotiin kuule. Tää on ihan selvää jo. On. 2 kourallista tulee ennen ja aika on vielä alle 5 minuuttia. Varmasti tulee. Kyllä se Kuusamoon vene tulee, että raileri teidän täytyy nyt ostaa saman tien. Ja onko se millä koneella se auto, että jaksaako se vetää? Sarajärvi edellä ja suoritus lähenee loppuaan. Hyvä Jari! Hyvä Jari! Hyvä! Ja vielä yksi kourallinen.